Tiedäs tämän! Pyssätettäpäni te tuo tuuli jotakun. Niin. Just mennään tommosella hyvällä sykealueella koko ajan. Hetkinen. Minäpäs pyssätän tuo kello. Auttakipa vähän. No niin. Nyt on kello. Kello pyssätetty. Just mennään tommosella hyvällä. Mennään tässä semmosen 15 kilometri tuota luistelu otan ja näin nikkesti. Siitäpä se sitten luistelukausikin avattu. Joo. Nyt meikä lähtee käymään kaupassa. Tuohon minä nyt laittanut tommonen GoPro-telineeni kiinni, elikkä kamera tullut tänne sitten. Noin. Tuolta se kumpuu sitten ja mulle on nyt postiin tullut, elikkä 3D-tulostamalla on tehnyt Mietti se Antti. Laitetaan se Antti nettisivut tähän videoon, niin Antti tekee 3D-tulostamalla, niin mitä vain, niin tarvittoo pidikkeitä. Minä tietin tähän just tähän kameran, niin telineeni minä lyösin tuohon GoPro telineeni se sitten kiinni, niin ei tarvi, kun on siellä Aatossa kumpallinen kääsä sitten tätä systeemiä. Tuon näköinen se on nyt se teliini. Teliini tähän se käyttää tähän pystyy tämä kamera. No mikä siinähän se nyt on. Sitten se oli tehnyt tämmösen pilli ekstrana mulle. Sanoi, että tämä on kulman kova ennen pilli, että testattava. No on! Täytyy myöntää, niin kyllä iäntä lähtee. Oikein hyvä. Pilli. Vähän on kallella se kamera, mutta eipä se haittaa mitään. Minä en tiedä tuon kimpali, että se ei sota tuota varmaan tuommoista suoraa tärinätä, niin vaimentaako se edes sitä, että tuota ei välttämättä kimpali tärinätä vaimenna, kun eihän se on action-kamera. Tuommoinen action-kamera, mutta tuota muita liikkeitä se kyllä mukkaa. No nyt se nähdään, että mitenkä se tuo vaimentaako se tuota tärinätä, kun Aatolla on. Joo. Siellä on Tokmannilla käymässä. Tää muistikortti osto ehkä tuo 64 gigaa. Kortti. Tuo varmaan Otto sitten niin kortteja tarvii, kun alkaa kameroitakin olla sen verran. Aina vähän kortteja olla sitten. Joo. No, otetaan se. Joo. Nyt se on auennut se verkkokauppa näille pottukoratuotteille. Eli siellä nyt löytyy pottukora kalasta. Mulle tullaan nämä varmaan huomenna sitten. Huomenna, niin minä illalla näytän ne videolla. Minkä näköisiä ne on noin tuolla pottukora kalastaa lokolla ja näin. Niin se on pottukaratuotteet.fi se sivusto, niin minäpäs kiennän tuon kameran oikein. Niin pottukaratuotteet.fi, niin
siinä oli jotain ongelmia nyt siinä sivustossa, että mulla itsellä niin esimerkiksi ei ole toiminut se kunnolla, ja joilla on. Kahtokkee nyt. Käykääpä testaamassa sitä sivustoa, pottukaratuotteet.fi, että toimiko kunnolla. Ja näin nikkästi. Mutta ei, tässä tämä vähän piffiä täällä meikäläinen paistelua tuossa. Kyllä tuosta valaamis vähän huomiselle työpäivälle, niin vähän naudan, pitäähän lankkupihviä se oli. Ja näin nikkäs. Mutta ei tässä mitään, kohta saunaan tuossa ja näin, ja teille laitan tämä taas videopätkiä tulemaan sinne, että mitä tässä on touhuttu. Mitäs mieltä olette ihmiset tästä uudesta tyylistä, että videopäivä vähintään tällä tyylillä pätkiä sieltä täältä. Mitäs mieltä olette? Onko hyvä? Onko hyvä vai tehdäänkö yksi video puhelimella vaan päivässä? Mutta ei tässä mitään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tumelmaan.